Arvoisa puheenjohtaja, hyvät puoluevaltuuston jäsenet, hyvät ystävät tuolla torilla, ämpäreiden äärellä oli hyvä pöhinä. Nyt Matti on saateltu matkaan ja mä keskityn nyt tässä poliittisessa katsauksessa sitten muihin aiheisiin. Tuolla syksyn piirikokouskierroksella 9 kokouksessa kävin, niin oli oikeastaan yksi pyyntö kaikille tai kaikilta meille, että tuokaa meille jotakin kättä pidempää siitä, että mitä tässä oikein on tehty tämän kauden aikana. Ja me olemme nyt koonneet tämmöisen 200 tekoa, eli Suomi nousee vaaliohjelmasta toimeksi hallituksen 200 tekoa. Tämä on nyt jo netissä ja tämä kokouksen aikana varmaan te tuutte saamaan. Ja tämä on nyt sitä konkreettista ja kättä pidempää. Mutta mä käyn lyhyesti näitä tässä läpi. Eli tämän Vihkosen viesti on lyhyesti ytimekkäästi se, että me olemme tehneet juuri sen, mitä lupasimme vaaliohjelmassamme 2015. Jos palataan aikaa taaksepäin siihen 2,5 vuotta sitten, niin Suomi oli pysähtyneisyyden tilassa. Työttömyys oli kasvanut 100 000, talouskasvu oli ollut miinuksella monta vuotta, ja välttämättömät uudistukset oli tekemättä. Me lupasimme vaaleissa laittaa Suomen kuntoon. Talouden kuntoon laittamisessa olemme edenneet jopa nopeammin kuin vaali- ja hallitusohjelmaa tehdessä uskalsimme ennakoida. Syöksykierre on oikaistu rytinällä ja Suomen talous on kääntynyt ripeään kasvuun. Viime vuonna talous kasvoi jo lähes 2%. Tämän vuoden kolmannella neljänneksellä kasvu oli peräti 3,6%. Kasvu on nyt Länsi-Euroopan nopeinta. Suomi on kammettu apatiasta luovuuden tilaa. Hyvät ystävät, lupasimme lopettaa velaksi elämisen. Velan osuus kansantuotteesta on jo taittunut laskuun. Muutaman vuoden päästä koittaa sekin päivä, kun uutta velkaa ei tarvitse enää ottaa. Ensi vuonna olemme kuitenkin vielä noin 3 miljardia valtiontaloudessa pakkasen puolella, joten liialliseen hyvän olon tunteeseen ei todellakaan voi vielä tuudittautua. Tärkein tavoitteemme oli saada työtä työttömille. Se on paras keino vähentää eriarvoisuutta ja torjua syrjäytymistä. Hallitusohjelman tavoitteeksi kirjasimme työllisyysasteen nostamisen 72% vaalikauden aikana. Tuo tavoite vaatii vielä töitä, vaikka olemmekin jo hyvällä tiellä. Tuoreimmat tilastot ovat varsin rohkaisevia. Tilastokeskuksen mukaan lokakuussa oli 46 000 ihmistä enemmän töissä kuin viime vuoden lokakuussa. Ojalan laskuopin mukaan tämä tarkoittaa, että viimeisen vuoden aikana syntyi 126 uutta työpaikkaa joka ikinen päivä. Edellisen hallituksen sinipunan aikana puolestaan syntyi melkein 20 miljoonaa euroa velkaa joka ikinen päivä. 126 uutta työpaikkaa versus 20 miljoonaa euroa velkaa joka päivä. Mietitäänpä sitä. Lupasimme ennen vaaleja, että verojen korottaminen ei kuulu keinovalikoimaamme, jolla laitamme Suomea kuntoon. Tämäkin lupauksen olemme pitäneet. Olemme palauttaneet luottamuksen Suomen talouteen. Sitkeä työn ansiosta aikaansaatu kilpailukykysopimus on nopeuttanut talouden käännettä ja tehnyt yritysten investoinneista entistä ennakoivampaa pitkällä tähtäimellä. Lupasimme laittaa valtiotaseen töihin uusien työpaikkojen synnyttämisen vauhdittamiseksi. Valtion omistajapolitiikkaa on uudistettu tästä lähtökohdasta. Valtion omaisuutta myymällä on koottu 1 miljardi hallituksen kärkihankkeisiin ja 600 miljoonaa euroa ylimääräistä tiestön korjaamiseen eli korjausvelan pienentämiseen. Siitä huolimatta valtion omistuksen arvo on kasvanut yli 5 miljardilla eurolla. Kuulitte oikein, omistuksen arvon nousulla voitaisiin kattaa jo seuraavan 2 vuoden alijäämä. Luottamuksen palautuminen näkyy siis kaikkialla.
Lupasimme viedä sosiaali- ja terveydenhuollon uudistukset maakuntauudistuksen maaliin. Siinäkin olemme edenneet jo loppusuoralle. Takuulla palaan tähän asiaan vielä puheessani. Lupasimme edistää biotaloutta. Siitä tehtiin yksi hallituksen kärkihanke. Lupasimme vähentää byrokratiaa ja purkaa normeja. Purettujen normien määrä on noussut jo satoihin. Hyvät ystävät, puoluevaltuuston jäsenet. Tasapainoinen aluekehitys on meille keskustalaisille tärkeä arvo. Siksi haluan kertoa muutamilla esimerkeillä, mitä aluepolitiikka on minulle käytännön teoissa. Minulle aluepolitiikka on sitä, että uusia työpaikkoja syntyy tasaisesti koko maahan. Keski-Suomen työllisyys on parantunut suhteessa yli 2 kertaa nopeammin kuin Uudellamaalla. Sama koskee Pirkanmaata, Kainuuta ja Lappia. Myös täällä Pohjois-Karjalassa suunta on nyt myönteinen. Aluepolitiikka on minulle sitä, että Terrafamen kaivos pelastettiin ja samalla pelastettiin Kainuun 1500 työpaikkaa poliittisesta hinnasta huolimatta. Minulle aluepolitiikka on sitä, että tunnistamme maatalouden ahdingon ja olemme lievittäneet sitä kriisipaketeilla. Minulle aluepolitiikka on sitä, että olemme viennin edistämismatkoilla edistäneet elintarvikevientiä ja nyt olemme jo ylittäneet ennen Venäjän pakotteita olleen viennin tason elintarvikkeissa. Minulle aluepolitiikka on sitä, että metsien käyttö on lisääntynyt noin 10 miljoonalla kuutiometrillä hallituskauden aikana. Minulle aluepolitiikka on sitä, että rakennamme edistyksellisen eurooppalaisen maakuntahallinnon, jonne siirretään valtion tehtäviä. Minulle aluepolitiikka on sitä, että luotan maakunnan päättäjiin heille uskotuissa asioissa. Minulle aluepolitiikka on sitä, että turismi on kasvanut ennätyslukemiin ja se suuntautuu koko Suomeen. Minulle aluepolitiikka on sitä, että kunnilta ei ole leikattu, vaan niiden toimintaedellytykset edellisen hallituksen jäljiltä on turvattu. Osa kunnista on jopa laskenut veroprosenttia. Minulle aluepolitiikka on sitä, että sote-uudistuksessa painopiste siirretään erikoissairaanhoidosta perusterveydenhuoltoon ja siihen, että palvelut turvataan lähellä ihmistä. Minulle aluepolitiikka on sitä, että isoja biotalousinvestointeja tehdään nyt ympäri maata. Minulle aluepolitiikka on sitä, että satamia syvennetään ja siltoja ja teitä rakennetaan koko Suomessa. Minulle aluepolitiikka on sitä, että neuvottelee vaikkapa Kiinassa Kemijärven sellutehtaasta. Tai sitä, että neuvotteluissa pyrimme purkamaan elintarvikeviennin, esimerkiksi sianlihan viennin esteitä. Tai sitä, että teimme kiinalaisten kanssa koulutusyhteistyösopimuksen Jyväskylän yliopiston kanssa. Tällä hallituskaudella on jouduttu tekemään joillekin alueille vaikeita päätöksiä, mutta voin vakuuttaa, että koko Suomen pärjääminen on minulle ja keskustalle tärkeintä. Uskon sitkeästi hajautetun yhteiskunnan pärjäämiseen ja tulevaisuuteen. Hyvät ystävät, entäs sitten se sosiaalinen oikeudenmukaisuus? Tässä muutamia esimerkkejä. Sosiaalista oikeudenmukaisuutta on se, että ihmisillä on työtä ja toimeentuloa. Sosiaalista oikeudenmukaisuutta on se, että valtion talous on kunnossa. Sosiaalista oikeudenmukaisuutta on se, että pystymme pitämään kattavat julkiset palvelut ja että jokainen suomalainen hoidetaan yhtä hyvin varallisuudesta riippumatta. Sosiaalista oikeudenmukaisuutta on se, että jokainen suomalainen voi kokea olevansa tärkeä osa yhteiskuntaa. Sosiaalista oikeudenmukaisuutta on se, että pidetään huoli heistä, jotka eivät siihen itse kykene. Sosiaalista oikeudenmukaisuutta on se, että suomalainen lähikoulu on maailman paras. Sosiaalista oikeudenmukaisuutta on se, että yhä useampi osatyökykyinen pääsee töihin. Tiukasta taloudesta huolimatta takuueläkettä on nostettu 2 kertaa, vähimmäispäivärahoja on korotettu, veteraanien kotipalveluja on parannettu,
Opiskelijoille on tehty huoltajakorotus. Yksinhuoltajien lapsilisää on korotettu. Omaishoitajien vapaapäiviä lisätty. Ja lähes 7000 lapsiperhettä on vapautettu varhaiskasvatusmaksuista ensi vuoden alusta alkaen. Hyvä. Mutta sitä. Mutta sitä emme arvanneet hallitusohjelmaa tehdessä, että talous kasvaisi jo nyt 3,5% vauhtia. Ja että meillä olisi aitoa varaa palkankorotuksiin. Nyt meillä on. Pienemmillä etuuksilla elävät eivät ole päässeet osalliseksi tästä kasvusta samalla tavalla. Alijäämää syntyy ensi vuonnakin 3 miljardia, joten liikkumavaraa valtion taloudessa on erittäin pieni. Keskustan prioriteetti on käyttää tätä pientä liikkumavaraa seuraavassakin kehysriihessä siihen, että yhä useampi pääsisi tästä kasvusta osalliseksi. Sosiaalisesta oikeudenmukaisuudesta on sitten helppo siirtyä tähän sote- ja maakuntauudistukseen. Hyvät ystävät, kaikissa suurissa uudistuksissa tulee lopulta vaihe, jolloin jäljellä on enää 2 vaihtoehtoa. Joko tämä hanke viedään maaliin, tai nostetaan kädet pystyyn ja todetaan, että ei tästä tulekaan mitään. Tämä on nyt tilanne sosiaali- ja terveydenhuollon uudistuksessa ja maakuntauudistuksessa. Edellinen hallitus joutui nostamaan kädet pystyyn ja toteamaan, että tästä ei tule mitään. Tällä maalla ei ole enää varaa samaan. Sote- ja maakuntauudistus on yksi hallituksen tärkeimmistä uudistuksista. Sen perusteet eivät ole muuttuneet miksikään siitä, mitä lähdimme tavoittelemaan hallitusohjelmassa. Tavoitteena on terveyserojen kaventaminen ja kustannusten hallinta. Painopistettä siirretään erikoissairaanhoidosta perusterveydenhuoltoon. Sosiaali- ja terveyspalvelujen järjestäminen tulee saada vahvemmille harteille, jotta palvelut voidaan turvata jatkossakin. Vastuu sote-palveluiden järjestämisestä siirretään maakunnille. Samalla päätimme uudistaa valtion aluehallintoa. Satoja organisaatioita lakkaa olemasta ja nykyisestä 18 maakunnasta tehdään demokraattisesti johdettu aluehallinnon taso. Maakunnille kootaan sekä sosiaali- ja terveydenhuollon järjestäminen että rahoituksen koordinaatio. Lisäksi niille siirretään suuri määrä tehtäviä, joita eri viranomaiset nyt hoitavat. Hyvät ystävät, keskusta on ajanut maakuntaitsehallintoa ohjelmistaan muistaakseni 1962 vuodesta alkaen. Olin silloin 1-vuotias, kun ensi kerran kuulin tästä asiasta. Siitä lähti on mielessä. Nyt meillä on mahdollisuus toteuttaa eurooppalaisen mallin mukainen demokraattinen maakuntaitsehallinto. Ensimmäiset maakuntavaalit järjestetään ensi vuoden lokakuussa. Joudumme lykkäämään uudistuksen aikataulua vuodella tunnetuista syistä. Tämä lykkäys on tuonut epävarmuutta maakuntiin ja kuntapäättäjien keskuuteen. Se on antanut suurille terveysyrityksille mahdollisuuden tehdä houkuttelevia ostotarjouksia, jossa luvataan säilyttää palvelut. Ymmärrän hyvin kuntapäättäjiemme tuskaa. Kumpaan voi luottaa? Ison pörssiyrityksen avokätisiin tarjouksiin vai tulevaan maakuntapäättäjään tilanteessa, jossa kukaan ei voi vielä tarkasti kertoa, miten juuri minun kuntani asukkaiden palvelut järjestetään. Pohjimmiltaan on kyse siitä, kenen asialla me olemme. Näemmekö yhteisen edun? Olemmeko me pelastamassa julkisia palveluita? Annammeko pienyrityksille reilusti tilaa maakuntien palvelujen tuottamisessa? Vai olemmeko suurten kansainvälisten yritysten juoksupoikia?
Näihin kysymyksiin joutuu nyt myös jokainen keskustalainen kuntapäättäjä vastaamaan, kun iso terveysyritys tekee ostotarjouksen kunnan terveyskeskuksesta tai vanhusten palvelutalosta. Hyvät ystävät, vetoan nyt myös teihin puoluevaltuuston jäseniin. Olette kaikki keskeisiä vaikuttajia omassa maakunnassa. Tästä kokouksesta pitää tulla selvä viesti, että viemme tämän uudistuksen maaliin ja emme nosta käsiä pystyyn. Oma vastaukseni on selvä. Tässä asiassa meidän tulee olla järkähtämättömiä. Me viemme tämän uudistuksen maaliin, kuten ennen vaaleja lupasimme. Uudistukset... Uudistuksen toimeenpano vaatii nyt laajaa yhteistyötä. Ja juuri keskustan pitää olla tätä yhteistyötä kokoamassa kaikissa maakunnissa. Hyvät ystävät, viennin edistämisessä hallitus on toiminut aktiivisesti, koska hyvinvointia ei ole ilman vientiä. Vedin kesällä lähihistorian suurimman viennin edistämismatkan Kiinaan. Matkalla oli 46 yritystä ja varovaistenkin arvioiden mukaan solmittujen sopimusten arvo oli yli 1 miljardi euroa. Olemme myös uudelleen organisoineet yrityksille suunnattuja kotimaan palveluita niin, että yritykset saisivat yhden luukun kautta kaikki palvelunsa alkaen tuotekehityksestä vientiin. Toivon, että yritykset ympäri Suomen hyödyntävät valtion tarjoamaa tukea yritysten kansainvälistymiseen. Tukea on saatavilla ja sitä kehitetään vastaamaan entistä paremmin yritysten tarpeisiin. Hallituksen kunnianhimoisena energia- ja ilmastosuunnitelmana on tavoite, että Suomi on hiilineutraali yhteiskunta vuonna 2045. Tavoite on muuten kova. EU-maista yhtä kovan tavoitteen on asettanut vaan naapurimme Ruotsi. Unionin on päästävä eroon fossiilisista polttoaineista ja sen on kyettävä hyödyntämään kestävällä tavalla uusiutuvan energian lähteitä. Kunnianhimoiset ilmastotavoitteet ja uusiutuvien raaka-aineiden käyttö kulkevat käsi kädessä niin meillä Suomessa, EU:ssa kuin globaalistikin. Ei ole toista ilman toista. Suomen vastuullinen energia- ja ilmastopolitiikka saa kansainvälistä arvostusta. Suomi on noussut jo 6. Sherman Watchin maailman ilmastopolitiikan vertailussa. World Economic Forumin puolestaan nosti meidät 2016 ykköseksi maailmassa ympäristöasioissa. Hyvät nuoret ja vähän vanhemmatkin, tätä tarkoittaa se realistinen luontosuhde meidän arvoissamme. Tällaiset paalupaikat luovat hyvän pohjan sekä aktiiviselle ilmastodiplomatialle että suomalaiselle ympäristö- ja energiateknologian viennille. Ne velvoittavat meitä myös tähtäämään entistä korkeammalle. Tällä viikolla eduskunnassa keskusteltiin hallituksen EU-politiikasta. Siinä viestimme oli selvä. Keskustajohtoinen hallitus on tehnyt konkretiaan keskittyvää ja sitä kautta tuloksellista EU-politiikkaa. Meille EU-politiikan vaikuttamisen keskeinen vihreä lanka on se, että olemme mukana niissä yhteistyömuodoissa, mistä Suomelle ja unionille on todellista lisäarvoa. Erityinen intressimme on turvata maatalouden ja aluekehityksen rahoitus seuraavassa rahoitusneuvotteluissa. Tällä vaalikaudella Helsinkiin perustettiin eurooppalainen hybridiuhkien vastainen osaamiskeskus. Suomi sai läpi tavoitteensa EU:n tulevaisuutta linjaavaan Rooman julistukseen. Rooman sopimuksen keskeinen sisältö vastaa Suomen keskitien linjaa. Vaikutimme vahvasti puolustusyhteistyön käynnistämiseen EU:ssa. Siitä on puhuttu pitkään, nyt se käynnistyy. Olemme vedonneet voimakkaasti vapaakaupan puolesta. Suomi nosti myös tekoälyn EU:n omalle agendalle. Päästökauppajärjestelmä on uudistettu,
Suomi laati toisena maana selkeät linjaukset talous- ja rahaliitto EMUn kehittämiseksi. Hyvät ystävät, nyt on aika siirtyä saneerauksesta kehittämiseen. Nyt olemme kertoneet, mitä lupasimme ja mitä olemme tehneet. Syksyn aikana haemme oikeita kysymyksiä, joihin suomalaisen yhteiskunnan on löydettävä vastauksia 2020-luvulle mentäessä. Kevään aikana linjaamme niihin keskustan vastaukset, hyväksymme ne Sotkamon puoluekokouksessa 2018 ja sen pohjalta teemme vaaliohjelman eli keskustan vaihtoehdon seuraavan hallituksen strategiseksi hallitusohjelmaksi. Siinä työjärjestys meille seuraavaksi 1,5 vuodeksi. Kaiken pohjana on, että emme haikaile vasemmalle, emmekä oikealle. Olemme aidosti ja ylpeästi keskustalaisia. Tässä muutamia ajatuksia siitä, mitä se voisi olla. Ensinnäkin työllisyys on parasta köyhän asiaa. Työllisyysaste on nostettava seuraavalla kaudella 75%. Toiseksi uskomme kansanvaltaiseen markkinatalouteen, jossa on tilaa reilulle kilpailulle ja kasvolliselle suomalaiselle omistukselle. Kolmanneksi annetaan työpaikoille aito sopimisen vapaus. Työmarkkinakierroksen alku näyttää tässä mielessä hyvältä. Paikallisen sopimisen esteitä pitää purkaa nyt Suomessa urakalla. Sanoitetaan uusi sopimusyhteiskunta, joka istuu moderniin työelämään. Neljänneksi ylisukupolvisuus on sitä, että ei eletä tulevien polvien piikki. Lopetetaan velaksi eläminen ja tehdään rohkeaa ilmasto- ja ympäristöpolitiikkaa. Viidenneksi meidän tämän porukan tässä on oltava julkisten palveluiden ja terveydenhuollon ykköspuolustaja Suomessa. Kuudenneksi haluamme kasvollisen suomalaisen yrittäjyyden palvelemaan yhteiskuntaa julkisen rinnalle. Puolustetaan siis julkista ja yrittäjyyttä. Ylikansalliset toimijat eivät tarvitse meidän tukeamme. Seitsemänneksi tehdään rohkea sivistyspoliittinen ohjelma, joka perustuu elinikäiseen oppimisen mahdollistamiseen. Uudistetaan peruskoulua ja keskiastetta. Avataan rohkeasti yliopistoja, puretaan rajoja myös korkeakoulujen väliltä ja mielestäni keskustan pitää olla myös valmis keskustelemaan oppivelvollisuusiän pidentämisestä. Ollaan vahvasti mukana eurooppalaisessa yhteistyössä. Nähdään, että se on välttämätöntä Suomelle myös turvallisuussyistä. Suomen paikka on Euroopan poliittisen vaikuttamisen keskiössä. Tällä vaalikaudella on nähty, että pieni Suomi voi saada merkittäviä suunnanmuutoksia. Yhdeksäs kohta. Alkaa mennä kielisolmuun. Avataan rajoja lailliselle maahanmuutolle. Huippuyritykset, kasvihuoneemme, mansikkamaamme eivät pärjää ilman etäalueen ulkopuolista työvoimaa. Tarveharkintaa on kevennettävä. Ja sitten 10. pointti. Pidetään huoli kaikista luomalla uudenlainen perusturvajärjestelmä. Teknologinen murros ja globalisaatio haastavat työelämää aivan uudella tavalla. Arvioni mukaan yhteiskunnassa on kasvava valmius harkita työstä saatavan tulon ja sosiaaliturvan yhdistämistä toimeentulon turvaamiseksi. Sitä pitää arvioida uudestaan tilanteessa, jossa kokoaikainen ja vakituinen työsuhde ei enää jatkossa ole se tyypillinen työsuhde. Työn tekemisen on oltava aina kannattavampaa kuin tukien varassa eläminen. Hyvät ystävät, uskokaa tai älkää, niin tämä alkaa kaartella loppuun tämä puhe.
Olen viime aikoina miettinyt paljon Santeri Alkion ja Maalaisliiton toimintaa vuosina 1917-1919. Siinä olisi paljon oppimista myös meille tänään. Santeri Alkion ehdotuksesta eduskunta päätti 15. päivä marraskuuta 1917 ottaa itselleen sen korkeimman vallan, joka oli kuulunut Venäjän tsaarille aiemmin. Huomenna tulee kuluneeksi tasan 100 vuotta siitä, kun eduskunta nimitti Svinhufvudin senaatin, joka koostui Maalaisliiton, muiden keskustavoimien ja oikeiston edustajista. Maalaisliiton äänet ratkaisivat sen, että maahan saatiin toimintakykyinen hallitus levottoman syksyn jälkeen valmistelemaan itsenäisyyttä. Svinhufvudin senaatti hyväksyi itsenäisyysjulistuksen, jonka se esitteli eduskunnalle 4. päivä joulukuuta 100 vuotta sitten. Eduskunta hyväksyi senaatin toimet 6. päivä joulukuuta hyväksymällä päätösehdotuksen, jonka ensimmäinen allekirjoittaja oli Santeri Alkio. Tuota päivää juhlimme nyt itsenäisyyspäivänä. Kuten aamulla sanoin, Maalaisliiton eduskuntavaaliohjelmassa oli jo vuonna 1917 vaatimus presidentin valinnasta kansanvaalilla. Samassa ohjelmassa vaadittiin myös tasavaltalaista hallitusmuotoa, joka toteutui Maalaisliiton sitkeän taistelun jälkeen vuonna 1919. Kansalaissodan jälkeen Maalaisliiton Kyösti Kallio oli ensimmäisenä ajamassa kansallista sovintoa. Jo 5. päivä toukokuuta 1918 hän esitti kotikirkossaan Nivalassa unelman Suomesta, jossa ei enää olisi punaisia ja valkoisia, vaan ainoastaan isänmaataan rakastavia suomalaisia. Hyvät aatesiskot ja veljet, kysyn kumpaa Alkio ja Kallio mahtoivat miettiä noita päätöksiä tehdessään, kannatuskalluppeja vai isänmaan etua. Kyllä, he asettivat isänmaan edun etusijalle. Meillä pitää olla sama tärkeysjärjestys. Keskitymme nyt Suomen asioiden hoitamiseen sillä valtakirjalla, minkä saimme vuonna 2015. Vahva uskoni on, että suomalaiset haluavat seuraavallekin kaudelle sellaiset tekijät, joilla on selkeä käsitys siitä, mitä Suomen etu vaatii, ja kyky toimeenpanna se. Historiasta tiedämme, että muilta jäävät suuret uudistukset tekemättä ilman keskustaa. Edistyksen lippua eivät muut kanna kuin puheissaan. Toiset puhuvat, keskusta tekee. Kiitoksia.